Kato boom! Eli moi, me tehdään 7 second challenge. Joo. Ja Eikä tässä muuta, aloitetaan. Sulla on 7 sekuntia aikaa. hei muuten me ei saada mennä alakertaan, koska siellä on juhlat. Ja Partit, näin. ja noissa rappusissa voi käydä jotain. Niin. Joten Niin. sulla on 7 sekuntia aikaa hakea Mimosan huoneesta 3 pehmolelua. I can't believe. Aika. Siihen kuuluu vielä, että sun pitää viedä ne takaisin. Ei kuulunut, sä et sanonut. Voin mä nää viedäkin. Sun pitää oikeesti, sun pitää niinku... Do you wanna be hero? Sinulla on 7 sekuntia aikaa. Hake mulle lankakerä ja virkata sitä 2 silmukkaa. Mutta kuuntele! Meillä ei ole lankaa. Mä en pysty virkkaamaan. Sun pitää tuoda se tänne. 3, 2, 1. 0. Aika meni. Ei mahdotonta. Ei oo muuta. Mä voin heittää tää sun puhelimeen. Sen kun heität. Sä korvaat. Ottakaa lankakerää. Varmaan. Et ole tasoissa. Hyvästi. Anteeksi nyt vaan, mutta ei olla. Okei. No niin. Sulla on 7 sekuntia aikaa. Mä tiedän seuraavan. Hei, älä oikeesti. Sä muuten kirit sen takas. Joo. Videon jälkeen. Sulla on 7 sekuntia aikaa. No niin. Hakee Mimosan huoneesta 5 kirjaa ja tuo ne tänne. Toi on ihan mahdoton, koska mä en tiedä, missä ne kirjattu. Aika. Mä en nimittäin tarvii mitään maulumeikkaa. Okei, jos ei mikään kirja. Sinulla on 7 sekuntia aikaa. Kertaa sun ihastus nimeltä, tai etunimeltä ja sukunimeltä. Aika alkaa nyt. Lauri Sosilta. Sen toinen nimi. Mä en tiedä Joo, ei sitä. vaan. En mäkään. No niin. Sulla on 7 sekuntia aikaa kertoa sun 2 ihastusta etunimeltä ja sukunimeltä. Come on, mulla on 3 ja mä en tiedä se yhden sukunimen. Mut Vilppu ja Evert Salminen. Sä edes tykkää Vilpusta. Mä tykkään. Et sä tykkää siitä. Kyllä. Toi sanoi mulle, kun mä olin vastastoreissa, sanoin, että mä en edes tykkää Vilpusta. Mut mä mulle mieleen. Boo. Just joo. Ja mä en edes tiedä sen sukunimeä. Joten Mulla on hoituvat pois. Juare. Sulla on 7 sekuntia aikaa. Heittää toi lankakerä mulle. Aika alkaa. Ei vielä alkanut! Aika. Ei saa olla tolle. Aika alkaa. Sun pitää tulla tähän. Aika alkaa. Ei vielä, vaan nyt. Niin. Sulla on... Niin, mitä mulla on? Heippa! Moikka! Sulla on 7 sekuntia aikaa. Lyö sua päähän täältä. Hakata sut. Laita sun puhelimesta apinalauma. Missä se... Aika alkaa nyt. Kun tää ei herää. Kiva, mä en pääse tästä läpi. Aika.
Sulla on 7 sekkaa aikaa ottaa sun puhelin ja paiskata se maahan. Aika alkaa. Ei vielä alkanut. Kunnolla sitten. Aika alkaa nyt. Toi mun kunnollinen. Aika. No mut sitä ei tarvinnut ottaa takaisin, mutta mä paiskasin se omaa. Se ei olisi kunnollinen. Mutta... Niin. Sulla on 7 sekkaa aikaa ottaa tuo mun kamera, avata se ja laittaa se video päälle. Mä en tiedä mitä se aukkaa, mutta... Ja tästä on video. Videokuvaa. Ai kuvaa vai? Tästä loppuu akku. Voi. Eli... Mä läpäisin tän. Sulla on 7 sekkaa aikaa mennä mikin luo ja laulaa siitä pikkuväliini. Ei kun... Onko se pikkuväli? On. Joo. Sitä ei voi laulaa. Pysy aina pikkuveljänä ja liintuna, älä koskaan miehty. Näkyykö se siitä? Näkyy. Toivottavasti miettä. Olettu. Sä et muuten laskenut. En niin. Sä kun... Joo. Sulla on 7 sekuntia aikaa hakea toi mun tekemä laatikko ja esitellä sen kertomus tohon. Okei, aika. Alkaa nyt. Aika. Kirolla meni kyllä hieno. Missä se sun kertomus on? Tää varmaan kuuluu tänne johonkin. Ne menee tänne alle. No niin, joo. Tässä tulee vielä myöhäinen esittely. Tässä on... Sun pitää hakea toi kansikin vielä. Tässä on Noon arkki. Ei ole! Mä en oo kuunnellut sua. Koska... Tästä tulee aika kaudesta, on kato piikkiä, nyt kato sillä on piikkarit tossa. Okei, niin. Sinulla on 7 sekuntia aikaa. Mä tiedän sulle jo seuraava. Koittaa tiputtaa mut alas varovasti. Aika alkaa Mä en saa nyt. Mä en saa sun mainosteen tätä. Mä oon meidän joka paras kilpikonnan käynnissä. Mä en kaali. Mua ei käynyt kertaa. Sulla on 7 sekuntia aikaa soittaa, mennä tohon, avata piano ja soittaa sitä vähän. Aika alkaa nyt. Aika! Aika meni ennen kuin saa siitä kuulua ääni. Se ei herännyt. Ja vitsi mä säikään kun mä painoin niitä. Sit se yhtäkkiä vaan kuuluu. Sammuli se piano. Joo. Toivottavasti. Juu, en. Sulla on 7 sekkaa aikaa. Näyttää peppua kameralla. Silleen ilman housuja. En näytä. En näytä. Ei läpäisty. Ei. Ja aika loppu. Mä en halunnut. Suora. Sulla on 7 sekuntia aikaa näyttää peppua kameralle. Okei. Ilman housuja. Meni jo. Ei voi, Kira. Siinä on peppu. Tää vihaa sua. Se ei kun vihaa. Sulla on 7 sekkaa aikaa. Vihaa sua. Hakee toi tikkurilla hattu ja esittää kuului semmoista. Ei aika alkanut vielä. Vaan nyt. Moro oikeesti. Aija. Aika loppui. Toi ei oo sattunut. Silti. Niin. Mulla on 7 sekuntia aikaa. Ja tää video oli nyt tässä. Heippa!